Eli ensimmäisenä voitaisiin sanoa muutama sana näistä meidän hankkeista, ketä meitä täällä on, tiimiläisiä. Eli meillä on 3 eri hanketta täällä paikalla, 3 eri hankkeen projektipäälliköt. Eli meillä näkyy siellä tosissaan 3 LAB-ammattikorkeakoulun hanketta, joista ensimmäisenä siellä ylhäällä näkyy SESI-hanke. Ja SESI on Interreg Europe-rahoitteinen hanke, joka keskittyy tuomaan kierto- ja jakamistalouden käytäntöjä ihmisten tietoisuuteen. SESI-hankkeesta meillä on paikalla Marjut Villanen. Ja seuraavana meillä on siellä Maallemuuttajat-hanke, eli Maallemuuttajat 2030-hanke. Ja Maallemuuttajat 2030-hanke on Euroopan maatalousrahaston rahoittama hanke, joka keskittyy maaseudun jakamistalouteen. Ja kolmantena meillä on siellä Askel-hanke. Askel kestävän asumisen palvelut yhdessä kehittäen on Euroopan aluekehitysrahaston rahoittama hanke, jossa me kehitämme ympäristötehokkaita palveluja Anttilanmäki Kittelän asukkaiden ja yritysten kanssa yhteistyössä. Ja nyt siellä näkyykin sitten alalaidassa, että mikä meitä 3 hanketta yhdistää. Eli tarkoituksena on Päijät-Hämeen jakamistalouden hyvien käytäntöjen kerääminen kaikissa meidän hankkeissa. Ja etenkin SESI-hankkeessa niitä jaetaan myöskin EU-tasolla. Ja seuraavaksi voidaankin siirtyä meidän päivän puhujiin. Eli ensimmäisenä meillä tänään on siellä Digipäki kimppakyytisovelluksesta Heikki kertomassa. Sen jälkeen meillä on myös toi Blockscar, autojen vertaisvuokrauspalvelu. Sieltä meillä on Ilkka paikalla. Ja kolmantena meillä on Skipperi, venevuokrauspalvelu. Ja sieltä Christian tulee kertomaan. Ja me voitaisiin varmaan aloitella Digipäkin kimppakyytisovelluksen kanssa ensimmäisenä. Mä vähän kerron pikkusen taustoja kimppakyydelle, koska kaikki varmaan periaatteessa tietää, mitä ne on, mutta sitten siinä voi olla kaikenlaisia. Ehkä jotain mielenkiintoista, mitä siihen liittyy. Lyhyesti itsestäni ja Core-orientista, eli minä ja kollegani Harri Paloheimo oltiin aikanaan Nokian tutkimuskeskuksella kestävän kehityksen tutkimuksessa, ja sitten kun siitä aika jätti, niin meillä oli siellä just ennen kuin hommat loppui, niin yritettiin saada aikaan suuren mittakaavan muutosta liikkumisen ekotehokkuuteen tuomalla tavarakimppakyytejä kaikkialle, koska siinä me nähtiin kaikkein suurin potentiaali saada aikaa energian säästöjä. Jos 10 kiloa ostoksia kuljetetaan 1000 kilolla rautaa, niin sitten se ei ole kovin tehokasta. Ja siinä ollaan sitten seikkailtu jakamistalouden ympyröissä täällä Suomessa siitä lähtien. Ja nytten meillä on 2 tämmöistä ehkä pääasiallista jakamistalousasia, jota me tehdään. Tässä tänään esiteltävä kimppakyyti palvelu Piggybag on toinen. Ja toinen on tavaroiden yhteiskäyttöpalvelu Liiteri.net, joka toimii täällä pääkaupunkiseudulla, jota tietysti yritetään saada myöskin toimimaan muuallakin ja eri tavalla, mutta siitä nyt en puhu tänään. Mutta kimppakyydeistä, katsotaanpas. Pääsisinkö täältä näin eteenpäin. Eli ensinnäkin meillä on ollut tämmöiset ideologiset tavoitteet kaikkien näiden vuosien ajan, että tehtäisiin elämisestä ympäristöystävällisempää ja yhteisöllisempää ja mukavampaa ja tuettaisiin myöskin muita ratkaisuja, jotka pyrkivät tähän samaan tavoitteeseen. Ja tässä näin vähän, että mitä kaikkea me ollaan tehty niin kuin vuosien varrella. Eli ollaan niin kuin pitkän linjan kestävän kehityksen ihmisiä ollaan kokeiltu ensimmäistä kertaa näitä asioita 2014, mukaan lukien sitten tämmöisiä älykontteja, jotka toimivat silloin Kalasataman juuri rakenteella olevalla asuinalueella, jota kautta ihmiset sitten pystyivät jakamaan esimerkiksi leluja ja pyörittämään ruokapiiriä ja pääsi kirjoja lainaamaan.
Ja sitten 2015 kokeiltiin lisää pilotointia. Näiltä vuosilta meillä on semmoisia hauskoja tarinoita, koska tavaroiden kuljettaminen edes sillä tavalla, että saisi bensarahan, niin on ollut laitonta ihan viime vuosiin asti, ennen kuin tuli tämä taksilaki-uudistus. Meillä oli liikennesektori siellä niin hyvin lobbannut, että vaikka Euroopassa kaikki oli ihan sallittua, mutta Suomessa ei. Niin näissä on nämä regulaatioasiat on myöskin aina ollut vähän ongelmallisia täällä Suomessa. Varsinkin kun verottaja ei halua koskaan, että mitään saisi tehdä ilman, niin kuin, että sitten maksaa veroa, vaikka se olisi ympäristöystävällisempää ja säästäisi kansantaloudelle. Ja toisaalta ihmiset on yleensä ottaen hirvittävän lainkuuliaisia Suomessa, että jos siellä näkyy, että on pieninkään riski, niin sitten ne kyllä toteaa, että en minä sitten tähän lähde mukaan. Mut sitten me ollaan myös tehty tämmöinen joukkoistettu lähijakelujärjestelmä tässä välissä, ja ollaan oltu EU-tutkimushankkeessa selvittämässä liikkumisen kokemusta, miten liikkuminen voi olla muutakin kuin sitä, että päästään nopeasti paikasta toiseen. Ja sitten tosiaan ollaan käynnistetty tavarakirjasto, ja nyt vasta oikeastaan viime syksynä todettiin, että kai meidän sitten pitää tätä piggybackia suunnata tuonne työkimppakyyteihin ja käynnistää se aktiivisesti uudelleen, koska tässä vuosien varrella on ollut monta pientä startup-yritystä, jotka ovat pyrkineet tekemään kimppakyytiä Suomessa, mutta se ei koskaan lähtenyt lentoon. Että nyt me yritämme vuorostaan omalla vuorollamme tätä. Ja tällä hetkellä me juuri keskustellaan Kuntaliiton kanssa siitä, että saataisiin tämmöinen kaikille kunnille käyttöön otettava kimppakyytipalvelu. Tämä toivottavasti tulisi nyt sitten, sanotaan, tämän vuoden loppuun, että olisi parempi versio, ja sitten ensi vuoden puolella jossakin kohtaa olisi sitten sellainen, joka pystyy ottamaan käyttöön kaikkialla Suomessa. Että nyt meillä on tällä hetkellä jo käynnissä kimppakyytien käyttöönottohankkeita jossain 30 kunnassa ehkä, mutta ne on kaikki jäissä tämän koronaepidemian johdosta, koska tämä ei ole nyt paras hetki mennä tuntemattoman kyytiin. Mutta tähän näin pyritään kehittämään ratkaisuja myös sitten, kun tulee syksy. Vähän ehkä siitä, että jaetut kyydit, kimppakyydit, että helposti siinä sekoitetaan, ei nyt välttämättä te yleisö, jotka on ehkä kiinnostuneita asiasta, tietää nämä erot, mutta muut voivat sekoittaa nämä palvelut keskenään, ja toisaalta vaikka eivät sekoittaisi, niin kuitenkin mieltävät joitakin ominaisuuksia, mitä he odottavat kimppakyydeltä, mitä sille ei ole, jotka on semmoisia übermäisiä ominaisuuksia. Eli Uber ja kutsuohjatut liikkumispalvelut on aika selkeitä, että se on taksipalvelu, jossa kuljetuksen saa, kun sen pyytää, koska siellä joku saa siitä palkkaa ja siitä markkinoidaan, että siitä saadaan tehokkuutta ja hyvää palvelua. Ne pistetään toimimaan kaupungeissa, koska siellä on riittävästi väkeä, että tämä tulee taloudellisesti kannattavaksi. Mutta siitä on tutkimuksia, että se lisää hiilijalanjälkeä joku 60-70% itse asiassa niin kuin lähtötilaan verrattuna, ainakin Yhdysvalloissa. Ja siinä usein julkisen sektorin rooli Uberin kannalta on se vihollinen. Kimppakyydeissä se on tavallaan kiva ajatus, mutta usein se koetaan, että siinä on jotakin epämääräistä yhteisöllisyyttä, jos puhutaan ihmisistä, jotka eivät jo aktiivisesti hae yhteisöllisyyttä. Ja tietysti tässä pitää saada se naapuri auttamaan, mutta se onnistuu vain, jos häntä motivoidaan, kun nyt raha ei ole se, minkä takia tässä ollaan mukana. Usein kunnille ja muille organisaatioille siitä ensisijaisesti haetaan kuitenkin vain PR ja julkiskuvaa, eikä niinkään vaikka suoraan niin kuin kestävää kehitystä. Ja tietysti ne on kannattavimpia pitkillä matkoilla, jos mennään sinne festareille tai naapurikaupunkiin. Toisaalta ne kyllä pienentävät selvästi hiilijalanjälkeä, puolittavat tai pudottavat kolmasosaan tai neljäsosaan, riippuen siitä, kuinka paljon on ihmisiä kyydissä ja millä olisivat muuten menneet. Ja haasteita on tietysti, että eri paikoissa on sitten eri käyttäjäyhteisöt, joissa saattaa olla erilaisia tapoja toimia yhteisöllisesti. Ja julkinen sektori tietysti haettaisiin, että se tukisi tätä kehitystä.
Pari tämmöistä kysymystä, että mikä sitten motivoisi ihmisiä. Meillä on toisaalta tämä EU-tutkimushanke, jossa näitä kysymyksiä esiteltiin, ja sitten oli kimppakyytikokeilu tuolla Aviapoliksessa. Ja usein siellä kuitenkin korostuu, erityisesti Suomessa, että kyllähän se säästäisi rahaa. Ja tämä on aina pidettävä mielessä, että jos se on se, mikä saa ihmiset mukaan, niin silloin se on oltava siinä niin kuin tuettuna. Että kyse ei ole vain siitä, että ollaan yhteisöllisiä, vaan todella monet ihmiset haluavat, että sillä on se taloudellinen hyöty, mikä siitä tulee. Mutta sitten yhtä lailla siellä on se, että siinä tapauksessa, että tätä tehtäisiin, niin onhan se kiva, että silloin pystyy auttamaan toisia ja että pystyy auttamaan ympäristöä. Mutta ne ei ole kuitenkaan ne kaikkein tärkeimmät tekijät useimmille. Ja sitten se, että saisi jotakin yleisempää arvostusta tai etua, niin ei näyttäisi olevan kyselyiden perusteella sellainen, mitä ainakaan suomalaiset kovasti haluaa. Eikä näköjään muuallakaan Euroopassa, niin kuin tämä meidän tutkimushanke osoitti. Nyt sitten tästä meidän Piggyback-palvelusta, jos vaan lyhyesti totean, että siellä on hyvin yksinkertaiseksi tehty rekisteröityminen, ei kysytä mitenkään hirveän isoja määriä tietoja, mutta se mitä siellä kysytään on, että mikä on työpaikan osoite, ja sitten onko työssäkäynti semmoista maanantaista perjantaihin 8-4 tai 9-5 tai jotain muuta. Koska näiden perusteella me pystytään sitten jo näyttämään käyttäjän reittejä kartalla, jolloin toiset pystyvät sitten sieltä pyytämään heiltä kyytiä, jos he ovat autoilevia käyttäjiä. Eli pystyvät sieltä klikkaamaan auki, katsomaan, että jaha, siellä Heikki on, hänellä on työmatka joka päivä 9-1 vaikkapa. Ja sitten tästä eteenpäin pääsevät sitten, että suunnilleen näyttäisi olevan, että minä olen tuossa matkan varrella, joten voisinpa pyytää Heikiltä sitten kyytiä. Ja sitten kun sitä kyytiä pyydetään, niin voidaan merkitä kalenterista, että mille päiville haluaisin nyt kokeilla ensi alkuun kimppakyytiä, koska meillähän on nyt ihmiset, jotka eivät tunne ollenkaan toisiaan. Sitten Heikki saa palvelun kautta notifikaation, jonka hän voi sitten hyväksyä tai jättää hyväksymättä, ja sitten päästään niin kuin suorittamaan sitä kimppakyytiä. Ja sitten siellä pystyy sitten muuttamaan myös näitä työaikatauluja, jos on tarpeen. Ja tärkeänä on myöskin, että pystyy liittymään erilaisiin käyttäjäryhmiin, jotka nyt tällä hetkellä ovat kaupunkitasoisia, eli siellä on Lahden ryhmä, siellä on Hollolan ryhmä, siellä on Asikkalan ryhmä, siellä teidän suunnalla. Ja sitten nämä esimerkiksi kaupungit sekä yksittäiset käyttäjät pystyvät sitten näkemään, että mitkä ovat ne aikaansaadut säästöt viimeisen kuukauden ajalta sekä niin kuin bensakuluissa että hiilidioksidia. Ja tässä on niin kuin yksinkertaisuudessaan tämä palvelu ja sitten tosiaan niin siellä nyt ei hirveästi aktiivisuutta vielä ole, koska tämä justiinsa meni katkolle tämän koronan takia siinä vaiheessa, kun tätä lähdettiin aktiivisemmin levittämään tietoa tästä näin siellä sekä Lahden seudulla että muualla Suomessa. Mutta nyt sitten kesälomien jälkeen käynnistetään tämä uudestaan ja sitten laitetaan tänne näin myöskin tuki sitten sille, että jos satut kimppakyytiä pyytämään tai tarjoamaan, niin jos vaan GDPR yksityisyyden suoja sen sallii, niin pystyttäisiin välittämään tieto siitä, että onko joku henkilö mahdollisesti jo sairastanut koronan tai saanut sitten jossain vaiheessa rokotuksen, jolloin pystyy arvioimaan, että uskaltaako hänen kyytiinsä mennä. Mutta nyt mä mielellään oikeastaan niin kuin kuulisin kysymyksiä ja yrittäisin vastata sellaisiin asioihin, jotka teitä kiinnostaa ja tarvittaessa kertoisin, kuuntelisin teiltä, että mitä te toivotte tältä palvelulta, koska nyt tosiaan kesän aikana pystytään tekemään tästä sellainen, että se tekee sitä, mitä te haluatte. Okei, kiitos paljon Heikki.
mielenkiintoista asiaa. Ja meillä on Kaisa Tuominen paikalla Maallemuuttajat-hankkeesta, joka vastaa meidän kysymyksistä. Onko chattiin tullut kysymyksiä, Heikki? Joo, täällä olisi ensimmäinen kysymys. Toimiiko Pikipäki-sovellus missään Etelä-Karjalan kunnissa? Etelä-Karjala, siellä ollaan keskusteltu. Muistaakseni Etelä-Karjala on niin kuin Lappeenrannan ja Imatran seutu. Joo, kyllä. Tästä ollaan jo teidän kollegoidenne kanssa keskusteltu varmaan parin kuukauden verran. Ja Lappeenrannan kaupungille on myöskin lähetetty asiasta viestiä niin kuin jo alkuvuodesta. Mutta nyt kaikki on jäissä tämän koronan takia, mutta kyllä mielellään oltaisiin sinne tulossa myös syksyllä. Okay. Ei olla vielä siis. Mutta periaatteessa voihan sieltä palveluun liittyä, mutta näissä tämmöisissä kimppakyyti, kuten muissakin alustapalveluissa, niin siitä ei ole hirveästi hyötyä, ellei siellä ole riittävästi sekä kyytien tarjoajia että pyytäjiä. Ja sitä varten me edellytetään oikeastaan, että siellä on se kunta tai kaupunki, joka lähtee niin kuin tukemaan tätä toimintaa, käyttöönottohanketta, koska muuten niin sitten ihmiset vaan turhautuu sinne, että ei löydy niin kuin sitä vastinkappaletta vastapuolta, jonka kanssa voisi jakaa sen kyydin. Joo. Seuraava kysymys oli sitten tämmöistä, että onko tämä sovellus vain työmatkakäyttöön vai voiko käyttää muihinkin matkoihin? Periaatteessa voi käyttää muihin matkoihin, mutta ei nyt kannata lähteä sitä edes kokeilemaan, vaan sitä ollaan syksyksi kehittämässä nyt paremmin, että se toimisi siellä myös hyvin. Koska se, mitä me ollaan havaittu, on, että ihmiset haluaa semmoisen optimoidun käyttökokemuksen. Ja nyt on optimoitu nimenomaan työmatka kimppakyytejä varten silloin, kun lähdetään ihan nollasta liikkeelle, että ei ole muita ihmisiä sillä alueella. Mutta työnantajan kautta voi tulla viesti, että hei, tämmöinen palvelu on olemassa. Nyt sitten on olemassa muun tyyppisiä niin kuin matkoja, että esimerkiksi jos haluaa käydä kaupassa tai jos käy harrastuksissa, jos kuljettaa lapsia kouluun tai harrastukseen. Taikka sitten jos pitää mennä kertaluonteisesti, satunnaisesti jonnekin naapurikaupunkiin. Ja näissä jokaisessa on niin kuin omia erilaisia käyttötapojaan, joita pitäisi palvelussa mahdollisimman hyvin tukea. Koska jälleen kerran, se niin kuin käytetään sitä tiettyyn asiaan ja sitten sieltä ei löydy sitä vastapuolta, niin sitten se harmittaa hirveästi. Ja työmatkat on semmoisia, että ne on tosi rutiininomaisia. Joka päivä ajetaan yhteen suuntaan ja toiseen suuntaan, jolloin sen pystyy tekemään pienemmällä käyttäjämäärällä toimivaksi sen palvelun, kuin jos me puhutaan jostakin esimerkiksi, että haluaisin mennä täältä vaikkapa Tampereelle, niin siinä ei välttämättä koko aika ole ihmisiä ajamassa sinne edestakaisin, jotka on ilmoittanut kyytinsä tänne palveluun. Joo, sitten sellainen kysymys olisi, että aiotteko tehdä liiketoimintaa tässä koronan aikana vai onko liiketoiminta pysäytetty hetkellisesti? Liiketoiminta siis nyt se, miten me tätä ollaan kunnille nyt sitten esitetty, on, että tämä on ihan vaan tämmöinen käyttöönottohankkeita, mitä me tehdään heidän kanssaan. Ja niiden aikana ei veloteta käyttäjiltä yhtään mitään tämän palvelun käytöstä, koska se karkottaa ne vähätkin ihmiset, jotka eivät edes pääse katsomaan, että voisivatko tällä niin kuin löytää kimppakyytiseuraa ja voisivatko he saada siitä jotakin kustannushyötyä sitten polttoainekuluihinsa. Ollaan todettu, että nyt ei tosiaankaan niin kuin ainakaan tänä vuonna pyydetä keneltäkään yhtään mitään. Okei. Joo, sitten tästä kuntien osallisuudesta, niin millaisia kuluja tai velvoitteita kunnille tulee siitä, että tätä kimppakyytisovellusta otetaan alueella käyttöön? Tuleeko rahallisia tai henkilöstöresursseja kunnille? Joo, se on se kaikkein merkittävin asia oikeastaan, se henkilöstöresurssi. Eli jotta tämmöinen palvelu voisi lähteä käyntiin, niin silloin se edellyttää, että siitä viestitään. Siitä voidaan viestiä niin kuin kunnat omalle henkilöstölleen, jotka on kuitenkin julkisen sektorin työntekijät, on melkein 40% Suomessa työntekijöistä. Ja sillä saisi jo niin kuin hyvän semmoisen peruskäyttäjä ja
populaatio sitten mukaan tähän näin, vaikka niistä osa edes lähtisi mukaan. Et sitten ihmiset löytäisivät niitä vastapuolia kyytipyynnöilleen ja tarjouksilleen. Mutta sitten myöskin me toivotaan, että kunnat, joilla on paras käsitys siitä heidän oman alueensa yrityksistä ja muista työnantajista, jotka voisivat yhtä lailla sitten viestiä asiasta sitten omille työntekijöilleen, niin toivotaan heiltä siitä tukea. Se on ehkä se merkittävin panostus. Sitten meillä on ollut myöskin jonkinlainen pieni rahallinen korvaus siitä, että kun me sitten koordinoidaan tämä kaikki viestintä sitten sinne kyseisen kunnan alueelle ja muokataan viestintämateriaaleja ja kaikkea muuta tukea, niin mutta se ei ollut tähän asti kenellekään kunnalle se ongelma. Useimmiten se on just se, että pitäisi löytää se joku ihminen, jolla olisi aikaa tehdä sitä koordinointia siellä kunnassa. Joo, sitten myöskin tullut kysymyksiä tässä, että onko tavoitteena saada jossain kohtaa harrastekyydin mukaan ja mikä on kyydin hinta tai hinnoitellaanko näitä kimppakyytejä jotenkin? Joo, kyllä harrastekyytejä halutaan tukea, koska ne on myös semmoista tosi toistuvaa. Ja nykyäänhän se tehdään jollain WhatsAppilla tai muulla tyypillisesti, missä tietysti harmillista on se, että sitten se viesti niin kun on pakko vaan pistää kaikille näkyville. Mutta toisaalta sitä käytetään, koska se on kaikilla valmiiksi se sovellus. Se, että mikä on se kyydin hinta, niin sitten siihen tietysti tulee kaksi asiaa. Toinen on se, että mikä on se kustannus, joka pitäisi maksaa sille kuljettajalle. Ja se on aina niin kuin kuljettajakohtaista, että haluaako joku nyt sitten, että muut maksaa sieltä osan siitä bensakulusta, mikä hänelle tulee tästä. Ja toinen on sitten, että minkälaista maksua me sitten siitä pyydetään. Niin kuin mä totesin, niin tänä vuonna ei pyydetä keneltäkään yhtään mitään maksua. Ja ensi vuonna sitten tarkoitus on, että palvelu saataisiin toimimaan siten, että me saadaan vain osa siitä säästyneestä bensakulusta. Eli jos sekä kuljettaja että matkustaja kimppakyydissä pystyvät säästämään vähintään yhden auton bensakulut, niin sitten me saataisiin siitä joku pieni 10-20% siivuja. Sitten sillä toivotaan pystyvämme pyörittämään tätä palvelua ja kehittämään sitä eteenpäin. Kiitos. Sitten olisi vielä viimeinen kysymys liittyen turvallisuuteen. Mitä tietoja kyydin tarjoaja ja kyytiin pyrkiä saavat toisistaan? Henkilö pohtii turvallisuutta tuntemattoman kyytiin hypätessään. Joo, niin kuin tuosta noin näkyy, niin tässä vaiheessa mitä sieltä nähdään on etunimi. Ja sitten tietysti näkyy, että missä päin ihminen niin kuin on ilmoittanut asuvansa, jos tähän menee sitten johonkin työpaikalle. Tähän näin tullaan lisäämään myös sitten se, että mikä on se hänen työpaikkansa. Eli onko hän jonkun tietyn yrityksen työntekijä. Ja se edellyttää pikkusen tietysti niin kuin yhteistoimintaa sitten sinne työnantajien suuntaan, että he pystyvät tänne luomaan oman tavallaan tilinsä ja pystytään sitä kautta niin kuin näyttämään tämä. Mutta sitten meillä on myös tietysti pankkitunnistautuminen tässä näin. Eli ennen kuin pääsee sopimaan kyydistä kumpikaan osapuoli, niin molempien pitää suorittaa pankkitunnistautuminen, jolloin me sitten tiedetään ihan täsmälleen, että kenestä on kysymys. Ja pystytään se sitten tarvittaessa jälkikäteen sitten osoittamaan, että kuka on tehnyt mitäkin. Okei, kiitos Heikki. Kiitos. No niin, kiitos. Mielenkiintoisesta esityksestä ja kiitos kysymyksistä ja kysymyksiin vastauksista. Että jos me mennään eteenpäin, niin... Joo, ja vielä, että jos tulee mitään lisäkysymyksiä, niin heikki.varis@koreorient.com, sinne vaan sähköpostia vastaalle mielellään. Me voitaisiin seuraavaksi siirtyä Blockscarin puolelle, eli Blockscar autojen vuokrauspalveluja. Annetaan puheenvuoro Ilkka Iijalaiselle Blockscarista. Oletko Ilkka paikalla siellä? Kyllä.
Tervetuloa. No niin, hyvää iltaa blogscar.fin puolesta. Ja tosiaan ollaan autojen vertaisvuokrauspalvelu. Lyhykäisyydessään tarjotaan alusta, mihinkä yksityiset tai yritykset voivat lisätä autoja vuokralle ja toiset voi sitten vuokrata niitä. Ja palvelun käyttö ja rekisteröiminen on ilmaista, eli liittyminen palveluun on ilmaista. Ainoat, mistä maksaa, niin on sitten autojen vuokrat. Ja palvelumaksu meillä sitten menee siitä välistä, eli ei ole mitään kuukausimaksuja eikä mitään ylimääräisiä kuluja. Ja mä voisin tästä vähän esitellä tätä meidän palvelua. Tuosta. Nyt varmaan tuli screeni näkyville siihen vähän isompana. Ja tosiaan ollaan toimittu kans tuosta 2014 vuodesta asti, jolloin oli kortteliauto nimenä ja silloin oli tosiaan tarkoitus sitä täällä pääkaupunkiseudulla lähettäisi tekemään työtä sen, että olisi autoja mahdollista vuokrata naapurustosta. Eli ei tarvitsisi lähteä autovuokraamoihin toiselle puolelle kaupunkiin, vaan pystyisi netin kautta sitten varaamaan naapurin auton, jos ei viitsi mennä ovelle soittamaan. Taikka sitten, jos ei haluakaan vuokrata naapurille autoon, niin on sitten helpompi netissä siitä kieltäytyä. Ja tosiaan meillä ei ole mitään rajoituksia siihen, että kuinka vanhoja autoja voi olla palvelussa. Et vanhemmat taitaa olla tuonne Volkswagen Kleinbussi, olisiko 6-8 vuodelta, eli tuonne hippipaku, ja sitten on ihan pari vuotta vanhoja autoja ja kaikkea siltä väliltä. Tässä nyt, jos vähän selaillaan näitä autoja, ja meillä on täällä autohaku, niin tästä helposti näkee sen, että täällä on eri hinnoittelulla. Auton omistaja saa itse hinnoitella päivähinnan, tuntihinnan tai viikkohinnan, minkä mukaan sitten auto vuokrataan. Ja hyvin paljon edullisempi palvelu olla normaalista autovuokraamosta. Että halvimmillaan voi saada henkilöauton käyttöönsä 20 eurolla päivä. Ja tosiaan pääkaupunkiseudulla meillä on laajin valikoima ja noin 80% aktiivisista vuokrauksista tapahtuu Helsinki, Vantaa, Espoo alueella. Seuraavaksi sitten suurempia alueita on Turku, Tampere, Oulu. Tietenkin kaupungit, missä on opiskelijoita, ihmisiä, joilla ei ole autoa, niin on enemmän meidän sitä markkina-aluetta, mutta toimitaan kyllä sitten ihan ympäri Suomen. Ja tosiaan tuossa Lahti-Hollola-alueella tällä hetkellä, kun katsoo, niin sieltä löytyy matkailuautoa, löytyy pakettiautoa ja muutamaa kierilaista. On Asikkalassa, Orimattilassa. Hikiä, Askolaa. Et kyllä pienemmälläkin paikkakunnilla on. Ja tosiaan se, että varmaan niin kuin parhaiten tällaiset niin kuin omasta autosta, jos miettii, että sillä se seisoo välillä, niin sit voi tehdä tämmöisen yhteiskäyttöauton tai listata sen meidän palveluun. Ja ehkä ihan sit niin kuin lähipiiristä voi löytyä ne aktiivisimmat vuokraajat. Ja tosiaan tänne meidän palveluun, kun liittyy palveluun, niin meillä on sitten tunnistautuminen tapahtuu Verifi-palvelun kautta, joka on virolainen
kansainvälinen toimija, joka tekee paljon eri firmojen kanssa tunnistamista, ja tunnistumistapana on silloin ajokortti, niin voidaan sitten todeta myös, että ajokorttikin on olemassa. Pystyy myös tunnistautumaan palveluun passilla tai henkilökortilla, mutta se ei sitten vielä sitä ajo-oikeutta sitten selvitä. Ja maksuliikenne, se tapahtuu myös meidän kautta, eli siinä vuokraustilanteessa luovutetaan vain avain, tai sitten avain voi olla myös etänä lukkoboksin takana, mistä se haetaan, että maksuliikenne tapahtuu meidän kautta ja auton vuokraus ei aktivoidu ennen kuin vuokraus on maksettu, joten siinä mielessä sekin on turvallista, eikä tarvitse sitten miettiä siinä vuokraajan kanssa vaihtaa rahaa. Ja tästä näin, siitä ihan niin kuin mä mietin, että teille mä kertoisin enemmän tuosta ihan niin kuin jos haluaa laittaa oman autonsa vuokralle, niin tosiaan silloin voi rekisteröityn palveluun, niin sinne voi lisätä autot ja se vie about saman verran aikaa kuin tekistori.fi:hin ilmoituksen. Sinne tulee auton perustiedot ja tosiaan sitten se hinnoittelu. Sen jälkeen voi avata kalenteriin saatavuuksia auki, että onko sitten niin, että auto on viikolla käytettävissä tai auto on viikon loppuisin vapaana. Tai sitten niin, että auto on mahdollista vuokrata vaikka tietyn kuukauden koko ajan. Ja siinä ei sitoudu ollenkaan siihen, että jos nyt itse tarvitsee autoa, että pitäisi sitten olla aina niin kuin autopalvelussa, vaan tosiaan jokaisesta varauksesta tulee sitten erikseen hyväksymispyyntö, minkä voi sitten hyväksyä tai hylätä. Ja mä voisin näyttää ihan vaikka semmoisen esimerkin, että jos mä oon nyt kirjautunut sisään, ja jos mä nyt vaikka tuolta Pikkuhuopalahdesta lähden etsimään autoa, katselen, että mitä täällä sitten olisi tarjontaa. Jos mietitään, että mä vaikka haluaisin auton juhannusviikolle tai tuohon kesäkuun. Sanotaan vaikka tuossa kesäkuun puolesta välistä. Sellainen viikon kesälomareissu, että maanantaista sunnuntaihin. Ja täältä valitsen sitten ajat, että koska sitä lähtisi vuokraamaan. Ja sitten se, että laittaa vähän enemmän kilometrejä tuohon, että mistä olisi halukas auto hakemaan. Niin tosiaan täältä nyt alkaa sitten näkymään näitä erilaisia autoja. Ja täällä tosiaan on tämä yksi Volkswagen Kleinbussi, mikä on nyt vanhimpia autoja. Meiltä löytyy myös peräkärryjä, trailereita, matkailuautoja ja pakettiautoja. Ja jos nyt tässä on tämä Ford Focus, 30 € päivä. Tässä on hyvin näköjään sisältää 1000 km. Joissakin saattaa olla, että päivävuokraa sisältyy semmoinen 200 km ja sitten lisäkilometreistä on sitten parinkymmentä sentin maksu. Jos mä tän tästä haluan nyt sitten vuokrata, tuosta laitetaan kahdesta maanantaista sunnuntaihin, niin viikon verran vuokra 150 €. Ja tosiaan
meillä on Checkout Finlandin kanssa nyt maksuliikenne, että tänne ihan pankkikortilla sitten maksu suoritetaan. Nyt kun mä laitan varauspyynnön autosta, niin sitten odotellaan siinä, että auton omistaja sitten reagoi ja hyväksyy varauksen. Et siinä mielessä välillä saattaa olla pientä viivettä siinä, kuinka nopeita sen vastauksen saa. Parhaimmillaan 5 minuutissa joskus saattaa mennä sitten päivä, että siinä mielessä ei voi ihan niin kuin kävellä vaan sisään ja ottaa autoa, vaan pitää ehkä päivää kahta ennen varautua siihen, että autoa tarvitsee. Ja jonkun verran näistä, mitä meillä on nyt käyttäjiä palvelussa, 15 000 koko aikana kirjautunut ja rekisteröitynyt, ja autoja taitaa olla semmoinen 300-400, mistä valita. Totta kai se, että kaikki autot ei ole ihan koko aikaa saatavilla, että osa saattaa olla osan viikosta tai sitten tiettyjä ajankohtia. Ja kesäaika meillä varmaan se suurin sesonki, jolloin autot liikkuu kaikista eniten. Ihan nopeutena, että voitaisiin varmaan siirtyä noihin kysymysten puolelle, niin sieltä varmaan sitten vielä tulee asioita, mitkä teitä mietityttää ja mitkä mä unohdin tässä mainita. Mutta tässä oli pääasiallisesti tämä, että kuinka toimii tämä meidän palvelu, ja täältä pystyy sitten niitä omia varauksia myös sitten seurata ja katsoa, että kaikki jää sitten tänne palvelun tietoihin. Mutta joo, nyt voitaisiin tosiaan siirtyä kysymysten puolelle. Kiitos Ilkka selkeästä esityksestä. Annan seuraavaksi vuoron Kaisalle. Onkohan meillä kysymyksiä siellä chatissa? Yksi kysymys on tullut. Sieltä yleisö voi esittää lisäkysymyksiä halutessaan. Ensimmäinen kysymys olisi tällainen, että miten ajokortin lataaminen palveluun voi olla tietoturvallista, koska siinä näkyy henkilöturvatunnus? Sen takia me ollaan siihen otettukin ihan tällainen ulkopuolinen toimija, joka on erikoistunut tähän henkilöllisyyden varmentamiseen, ihan niin kuin suomi.fi-tunnistus, mikä toimii pankkikorttien kautta. Tämä toimii vaan sitten enemmänkin tuon henkilöturva- tai niin kuin henkilöllisyyspapereiden varmentamisen kautta, ja ovat ihan erikoistuneet siihen. Ja tosiaan ne ei tule palvelussa missään näkyville sitten, että meilläkään ei ole niihin pääsyä, vaan siellä tulee sitten firmalta tieto meille, että asiakirjat on kunnossa ja on oikea ajokortti ja täsmää myös sitten tähän käyttäjään. Ja tosiaan se on semmoinen aika nopea tapa varmentaa henkilöllisyys, ja siinä on myös sitten se, että siinä täytyy ottaa livenä valokuva, selfie, mitä sitten tietokoneohjelma vertaa siihen passin kuvaan. Siinä on hyvin vahva tietosuoja sitten myös. Kiitos. Seuraava kysymys olisi, että millainen on teidän ehkä tyypillinen asiakas ja miksi hän vuokraa autoa? No varmaan niin kuin tyypillisimpiä meillä täällä pääkaupunkiseudulla on ihmiset, jotka käyttää joukkoliikennettä, mutta sitten haluaa tehdä jonkun poikkeavan matkan, mikä ei ehkä ihan osu julkisen liikenteen niin kuin linjoille. Ja sitten myös, jos mökille lähdetään viikonlopuksi
pidennetyt viikonloput, viikonlopun vuokrat on aika yleisiä. Sitten on, jos on tarvetta kakkosautolle, sanotaanko vaikka kuukaudeksi tai auton korjaamolla, niitä on jonkun verran. Sitten on ihan tällaisia yksittäisiä, tai aika paljon niin kuin, joillain omistajilla on sellaisia vakiokäyttäjiä, jotka vuokraa viikoittain tiettyyn harrastukseen kauppareissuja varten, niin saattaa olla silloin tällaisia tuntivuokrista kyse. Sitten pakettiautot tietenkin aika paljon muuttoasioihin ja tällaiseen niin kuin tavaran liikutteluun, niin ne on meillä aika suosittuja kans palvelussa. Et siinä varmaan ne niin kuin yleisimmät, mutta oikeastaan niitä on niin paljon erilaista. Joo, kiitos Ilkka. Vielä on tullut kysymyksiä, että miten näet tämän Blockscar-palvelun tulevaisuuden mahdollisuudet suurien kaupunkien ulkopuolella? No kyllä se koko ajan niin kuin meillä tulee enemmän pienet paikkakunnilta. Että siinä on varmaan sama, mitä Heikki tuossa aikaisemmin sanoi, että justi se, että jos ei ne niin kuin tarjonta ja kysyntä kohtaa ja sitten se, että jos ei sitä ole tietoa niinkään paljon. Mutta kyllä me koko ajan ollaan kasvettu ja laajennettu sitä aluetta. Ja suomalaisilla alkaa pikkuhiljaa, tai koko maailmassa alkaa pikkuhiljaa muuttua se ajatus siitä, että joku asia olisi täysin niin kuin oma, että se täytyisi olla se omistus. Että vähän sellainen pyhä lehmä on ollut suomalaisille vielä se oma auto. Niin se, että sen voi laittaa vuokralle muuallekin, niin kyllä mä näkisin siinä on vaan se, että siinä täytyy varmaan tehdä pienemmillä paikkakunnilla semmoista omaa markkinointia kans osittain, että siinä nyt vaikka se on se kyläkauppa tai sellainen joku keskittymä, niin sinne voi laittaa ilmoituksen, että hei, että on auto vuokralla, jota voi vuokrata niin tällä alueella, niin kyllä se siitä usein, miten sitten löytyy, niin joka silloin tällä tarvitsee sitä autoa. Että tosiaan kyse ei ole ihan niin kuin kokonaisvaltaisesta bisneksestä, vaan siitä, että silloin kun autoa ei tarvitse tai mahdollisuuksien mukaan voi vuokrata autoa niitä tarvitseville. Että kyllä meillä on tarkoitus tässä niin kuin vielä Suomen lisäksi sitten ihan Pohjoismaihin laajentua myös. Vastaavia palveluita on aika isoja, esimerkiksi turo.com, joka toimii nykyään, tai Yhdysvalloissa aloittanut, mutta toimii nykyään sitten jo aika maailmanlaajuisestikin, mutta keskittynyt enemmän isompiin kaupunkeihin, eikä täällä Pohjoismaissa sitten vielä toimi. Joo, kiitos. Sitten on tullut muutamia kysymyksiä mahdollisista vahinkotapauksista. Eli ensimmäinen kysymys olisi tällainen, että jos annan autoni vuokralle ja tapahtuu kolari, niin kenen vakuutuksista se menee tai kenen vakuutuksista se maksetaan? No, hyvä kysymys. Sitä mä unohdinkin mainita tuossa koko jutussa. Eli tosiaan liikennevakuutus on meillä niin kuin minimi, mutta me suositellaan, että varsinkin jos on arvokkaampi auto, että ottaisi sitten täyskaskon. Meillä on nyt vielä IFin kanssa määräaikainen sopimus tämmöisestä share-turvasta, mikä on räätälöity tähän vertaisvuokraukseen, niin siinä 5 € vuorokausimaksulla, mikä on silloin, kun vuokrauksia on päällä, niin auton omistaja saa silloin turvan siihen, mikä kattaa omavastuun ja bonuksien menetyksen. Eli se alkuperäinen kysymys oli se, että kenenkä vakuutuksista se menee, niin se menee auton omistajan vakuutuksista. Mutta tällä lisäturvalla pystyy sitten hoitamaan ne omavastuut ja bonuksen menetykset sitten niin, että
niistä ei koidu kuluja. Ja vakuutuksista on tulossa uudistuksia tämän vuoden puolella. Niistä tulee tuossa kesän aikana sitten paremmin tietoa. Saadaan asiat menemään eteenpäin. Mutta tosiaan se auton omistajan vakuutuksista menee jokaisen autoon. On oma vastuuosuus, minkä voi itse määritellä. Meillä minimi on 1 000 euroa, eli silloin kun auton vuokraa, niin 1 000 euroon asti on, jos on itse aiheuttanut niin kuin vahingon, niin on silloin velvoitettu korvaamaan 1 000 euroon asti. Oli ne sitten kyse parkkipaikalla tapahtuneista tai sitten ihan jostain vaikka ojana josta, niin tosiaan sen voi sitten määritellä siinä. Mutta periaatteessa se on niin kuin auton omistajan ja auton vuokraajan välinen asia sitten, että me ollaan palvelun tarjoaja, joka tarjoaa lisäpalveluita. Joo, kyllä. Eli tiivistetysti tämä käsitin, että auton omistaja siis huolehtii, että vakuutukset on sillä lailla kunnossa, että sitä voi vuokrata eteenpäin ja sitten sovitaan tämän vuokraajan kanssa tästä omavastuuosuudesta. Niin, tai omavastuu määritellään siinä, kun auto lisätään palveluun, että mikä se on. Ja meillä tosiaan se minimi on 1 000 euroa. Sitten jos on kalliimpi auto, niin sitten se kannattaa tietenkin nostaa. Ja liittymällä palvelu hyväksyy sitten nämä käyttäjäehdot, ja ne on meillä tuolla ihan hyvin esillä sitten, kun tosiaan liittyy palveluja. Ne voi käydä lukaisemassa sieltä, niin siinä on sitten enemmän selvityksiä näistä. Ja sen mä nyt voin vielä sanoa, että on oikeastaan yksi sellainen yleisimpiä kysymyksiä, mikä tulee, että miten jos autolle tapahtuu jotain. Että meillä on kuukausitasolla semmoinen 1000 vuokrauspäivää, ja jos niissä no ei edes joka kuukausi käy mitään semmoista selviteltävää asiaa, niin se on hyvin pieni osa sitten, mitä siinä tulee sitten niitä niin kuin kolhuja tai mitä vastaavaa. Okei. Tämä oli hyvä kuulla. Kiitos Ilkka esityksestäsi ja vastauksistasi yleisön kysymyksiin. Kiitoksia. Ja kolmantenahan meillä oli vuorossa Skipperi. Skipperi on venevuokrauspalvelu, joten annan puheenvuoron Christian Raille. Ole hyvä, Christian. Kiitos. Moi munkin puolesta. Eli täällä on äänessä Christian Skipperistä. Mä oon Skipperillä toimarina ja yksi perustajista. Laitaisiin tuosta kalvot tueksi, niin näette vähän, että mistä yritän täällä puhua. Yes. Eli mun lyhyesti tausta on aika pitkälti softa puolella. Mä oon tehnyt uraa erilaisissa IT-yrityksissä ja vähän isommissa ja vähän pienimmissä. Ja yleensä jollain tavalla ohjelmista tuotannon parissa. Ja nyt niin kuin viime vuosina enenevässä määrin siirtynyt tuonne kuluttajapuolelle erinäisiä verkkopalveluita. Ja 2017 laitettiin sitten pystyy tämmöinen Skipperi-firma, jota me vielä startupiksi kutsutaan. Ollaan vielä epävakaa yritys, joka ainakin yksi määritelmistä, niin käy hyvin meidän firmalle. Meidän tarkoitusperä on mahdollistaa veneily kaikille. Ollaan tekemässä tämmöistä aika niin kuin isoa kulttuurimuutosta veneilyssä, mikä tapahtuu myös niin kuin itsestäänkin, eikä pelkästään Skipperin takia, että veneilyssä on tapahtumassa samaa, mitä kaikkialla muuallakin, mitä jakamistalous tuo tullessaan, ja semmoinen omistamisen konsepti on muuttumassa, ja veneily on aika hyvä esimerkki siitä, että mitä se kolahtaa sinne veneilijöiden maailmaan, että veneessä on aika paljon sidottua pääomaa, ja käyttöasteet on tosi alhaiset. Mutta meidän tarkoitus on tosiaan tehdä veneily vähän lähemmäksi kaikkia, eli veneen aloittaminen ei tarvitsisi olla niin vaikeaa, ja ylipäätään esille pääseminen voisi olla huomattavasti helpompaa kuin nykyisellään. 2017 aloitettiin, ollaan toki tehty, kun tämmöistä alusta niin kuin liiketoimintaa käynnistelee, niin se on hidasta sen takia, että pitää saada volyymit aika isoksi, niin kun se alkaa kannattelemaan, niin
nyt ollaan viimeisen vuoden aikana päästy oikeastaan siihen tilanteeseen, että meillä on niin kuin oikea liiketoimintaa tässä ympärillä, ja sitten ollaan päästy tiimeekin rakentamaan siihen. Tällä hetkellä me työllistetään, olisiko meitä 14 taitaa olla täyspäiväisesti töissä nykyisellään, ja me ollaan jo heti alusta lähtien, silloin kun käynnistettiin toiminnot, niin aloitettiin Ruotsin kanssa yhdessä, että me otettiin yksi co-founderi tuolta Tukholman alueelta, todettiin, että kun halutaan lähteä rakentamaan kansainvälistä palvelua, niin haluttiin myöskin tehdä nämä kaikki harjoitukset kahdessa maassa, että muuten voi tulla tämmöisiä virheitä, mitä palvelumuotoilussa usein tapahtuu, että tekee pienellä alueella, ja kun lähtee skaalaamaan, niin huomaakin, että ne ei muissa maissa toimikaan samalla tavalla. Ja nyt sitten, Pohjoismaat ja Pohjois-Eurooppa on ollut meidän targetti, ja kasvusuunnitelmat on nyt tällä hetkellä aika kovat siihen, että meidän pitäisi sellainen 3 maata avata vuodessa uusiksi, ja toi Uusi-Seelanti tuolla monia hymyilyttää aina, kun me uudesta Seelannista puhutaan, mutta se oli aluksi vähän semmoinen heitto, koska meillä on tuttuja veneliviä tuttuja tuolla ympäri maailmaa, niin yksi tutusta on uudesta Seelannista kovasti halunnut avata skipperin sinne jo 2 vuotta, ja nyt me ollaan siellä pre-startit tehty meidän Cityboat-konseptin suhteen, ja näyttää tosiaan siltä, että meillä syksyllä aukeaa kaupunkivenepalvelu myös uudessa Seelannissa, mikä on sikäli ihan hauska sattuma, koska tämä liiketoiminta täällä pohjoisessa tässä veneilun parissa on kohtalaisen kausiluonteista, niin sitten jos meillä on maapallon toisella puolella palvelut myös pyörimässä, niin se on sielläkin kausiluontoista, mutta sitten meillä rullaa liiketoiminta ympäri vuoden. Ongelma, mitä me alussa lähdettiin ratkomaan, on kaikille, ketkä nyt veneen on joskus sattunut omistamaan, niin se on se veneen omistaminen aika tuskasta. Veneily itsessään on hurjan hauskaa, mutta sitten siihen veneilyyn liittyy usein se veneen omistaminen, ja itse asiassa ajankäyttö pääsääntöisesti menee sieltä, että suuri osa ajasta käytetään sieltä veneen hissaamisessa tai veneen maalaamisessa tai hiomisessa tai mitä ikinä sille pitääkin silloin talviaikaa tehdä, kun se on telakoituna, ja sitten kesällä pääsee 2 päivänä vesille ja sitten ollaan taas kohta nostamassa ylös. Et se on se tämmöinen normaali veneen omistamisen kokemus. Mutta sitten tuossa, tämmöinen tutkimus on Suomessa tehty Vision 2025 veneilyn tulevaisuudesta, mikä on tuon Finboatin teettämä tutkimus. Ja sen mukaan 80% ihmisistä olisi tosi kiinnostuneita veneilystä harrastuksena, jos se olisi jollain tavalla helpompaa. Ja nykyisellähän se veneilyn aloittaminen aika pitkälti menee sillä tavalla, että jos on varsinkin aloitteleva veneilijä, niin siinä on aika vähän tukiverkostoa, että miten sen aloittaa. Ja veneen ostaminen on tosi kallista. Ja sitten kun sen ostopäätöksen tekemiseksi, niin vaatii aika paljon pokkaa, että päättää, että tämä nyt on se oma harrastus, että se, että menee tuonne ja ostaa 30 tonnin veneen, niin siinä saa olla aika varma siitä, että siitä oikeasti onkin se harrastus. Meillä on muotoutunut tässä matkan varrella 2 ratkaisua tähän samaiseen ongelmaan. Me aloitettiin silloin 2017, niin lähdettiin rakentamaan pienen tiimin kanssa alustaa, eli kutsuttiin sitä veneilyn Airbnbiksi. Ja tehtiin Scratchista, koodattiin oma alusta, joka nykyisellään on aika iso palvelu alusta veneilijöille, sekä veneettömille että veneen omistajille. Ja sitten siitä alusta 2 vuoden päästä, niin kuin usein startupissa huomataan, että tästä puuttuu joku osa tai sitten kannattaa monetisoida joku pieni osuus siitä, niin me huomattiin, että tämmöisille pienille veneille oli tosi paljon kysyntää. Mutta sitten niiden pienien veneiden vuokraaminen ei ollut kauhean järkevää, niin kuin aika usein jakamistalouden alustoissa huomataan, että siellä on niin kuin tiettyjä kriteereitä, mitkä pitää täyttyä, että se niin kuin yhden artikkelin vuokran pitää olla vaikka tietyn suuruinen, jotta se olisi missään kohtaa kannattavaa. Sitten me todettiin, että tuommoisten ihan pienten moottoriveneiden vuokraaminen, että siitä saa sen pienen summan, niin niitä on vaikea niitä veneenomistajia saada. Veneenomistajilla on aika paljon hässäkkää siitä vuokratapahtumasta, niin sitten me todettiin, että koska sillä kuitenkin näille pienelle veneelle on niin paljon kysyntää, niin päätettiin lähteä palvelumuotoilemaan omaa palvelua, mitä me nykyään kutsutaan sitten cityboatiksi ja täällä Suomessa kaupunkiveneiksi. Kaupunkiveneillä on sikäli hauska historia, että ne alkoi soutuveneistä, mikä tälläkin hetkellä kasvaa kovaa vauhtia, mutta että meillä oli eka tämmöinen pilotti, oli siitä Espoon kanssa yhteistyössä toteutettu kaupunkisoutuvenepalvelu, kun sillä oli just metro tullut Helsingistä Espooseen ja metrolla pääsi sitten ytimestä Espoossa ja siitä pääsi kaupunkifillarilla rantaan, mutta siitä ei enää päässyt saareen. Ja Espoohan on kuuluisa siitä, että täällä on valtavan hieno saaristo, mistä löytyy kaikennäköisiä palveluita, niin sitten päätettiin yhdessä Espoon kanssa, että tehdään kaupunkisoutuveneet, millä sitten pääsee soutumaan sinne saareen.
Mutta sitten nämä soutelijat ja kaikki muutkin rupesivat kysymään, että voisiko tämmöinen samanlainen malli olla moottoriveneelle, millä sitten pääsisi vähän pidemmällekin retkeille. Ja nyt sitten tämä kaupunkimoottorivenepalvelu meillä on tällä hetkellä edustaa aika isoa palvelua täällä pääkaupunkiseudulla ja isoissa kaupungissa Suomessa ja Tukholmassa. Mutta kaupunkiveneet on kuukausimaksullinen sikäli, että sitä maksetaan sitä kuukausimaksua vaan veneily niin kuin kauden aikana. Ja se on 6 kuukauden sopimus, mikä sinne tehdään. Ja tämä on niin kuin poikkeaa tuosta meidän peer-to-peer-toiminnasta, että tämä on meidän hallitsema fliitti. Eli meillä on Yamaha Euroopan kanssa yhteistyösopimus siitä, että kaikki veneet tulee tuolta Yamahalta. Ja niin kuin sellaisia hienoja Yamarin crossi-moottoriveneitä, mitä me siinä käytetään. Ja se on rajatonta käyttöä, että sitten kun saat jäsenenä ja maksat kuukausimaksua, niin sitten saa veneellä niin paljon kuin haluaa. Ja kuukausimaksut me yritetään pitää mahdollisimman edullisena, että ne on joko 149 euroa tai 249 euroa riippuen siitä, että haluaisi olla viikonloppuisin myös vesillä vai ei. Mutta sen kuukausimaksun lisäksi ei ole sitten mitään muita maksuja. Ja sitten kun siinä on jäsenenä, niin sitten saa käyttää koko verkostoa, eli kaikki ne veneet ja kaikki pisteet, mitä nyt löytyykään. Että sitten ensi talvena, kun kaupunkiveneilijä lentää, toivottavasti saa lentää jossain vaiheessa Uuteen-Seelantiin, niin sieltä saa käyttää sitten sillä samalla appilla niitä veneitä sielläkin. Sitten me ollaan rakennettu, me todettiin jo aikaisessa vaiheessa, että aloittelijoillehan tämä on mainio tapa aloittaa veneily, että maksat 149 euroa kuukausimaksua kauden aikana, niin sulla on accessi tämmöisiin uusiin ja niin kivoihin veneisiin. Mutta sitten totta kai koulutuspuoli, kun vesillä liikutaan, niin on kauhean keskeisessä asemassa. Ja sitten me ollaan rakennettu tämmöinen skipperiakatemia, joka on pakollinen, jos on aloitteleva veneilijä, niin jos on alle 3 vuotta kipparointikokemusta, niin silloin on pakko mennä se meidän koulu läpi. Ja sitten jos on enemmän kokemusta, niin se on, totta kai se on kaikille avoin se akatemia, että sieltä voi käydä katsomassa koulutusvideoita ja käydä läpi materiaaleja. Eli se on pitkälti verkkoon rakennettu oppimisympäristö kaikille veneilijöille. Mutta siihen sisältyy myös käytännön veneilykoulu, että me ei päästä ketään aloittelemaan vesille ennen kuin on opettajan kanssa käynyt vesillä opettelemassa. Ja sitten me ehkä myös vähän tsekataan siinä kohtaa ne taidot, että voi sitten itsekseen lähteä vesille. Toinen ratkaisu, mikä meillä on, tämä peer-to-peer-alusta, niin kuin totesin, että siitä me aloitettiin. Tuossa kun Blogskaariasta puhuttiin, niin tämä on hyvin samankaltaista. Silloin Blogskaarikin alussa juteltiin, kun tätä veneisiin tuotiin, niin ollaan juteltu monenkin kertaa yhdessä, että minkälaisia ongelmia ja probleemia siellä on ja jaettu ideoita ja ajatuksia. Mutta aika samankaltaista, eli veneet on niin kuin yli 90% ajasta, ne seisoo siellä laiturissa ja se on tosi iso tyhjäkäynti, mikä niillä veneillä on, mutta sitten toisaalta veneillä on yllättävän hyvät tuotot, että semmoinen varsinkin näillä matkaveneillä, missä voi nukkua, että oli se pienempi daycruiseri tai isompi, niin niissä aina liikkuu yli 1000 eurossa noin viikkotuotot, niin se on niin kuin yllättävänkin niin kuin hyvä business veneen omistajalle, mutta toisaalta sitten siitä veneestä on niin paljon vaivaa, että ei sitä halua. Mäkin silloin, kun aloitettiin, niin mietin, että pitäisikö näitä veneet olla itselläkin enemmän, mutta se yhdenkin talvisäilyttäminen on sen verran vaivalloista, mutta toki sitä voi helpottaa nyt sitten, kun saa vuokratuloja, niin sillä helposti voi ostaa hallipaikan veneelle ja niin päin pois. Mutta tämähän on niin kuin erilainen tuosta kaupunkiveneestä, että niin kuin meidän peer-to-peer-toiminta on semmoista, silloin kun käyttäjä haluaa veneen jollekin tietylle ajankohdalle, ne sopii siihen tosi hyvin. Eli nyt koronakesä näyttää siltä, että aika moni pysyy täällä kotimaan rajojen sisäpuolella ja vesille pääseminen, kun me puhutaan tämmöisestä tuulettumisesta, niin se näyttää olevan aika niin kuin oivallinen vapaa-ajan vietto tänä kesänä, niin nyt sitten näitä vertaisvuokraamossa olevia veneitä vuokrataan aika paljon varmaankin tänä kesänä, tai näyttää siltä, että vuokrataankin jo. Tässä on keskeistä, on niin kuin tuossa äskeisessä puheenvuorossakin puhuttiin tästä luotettavuudesta ja turvallisuudesta, niin veneissä se on ehkä vielä korostunut, eli veneen omistajat on aika herkkiä niiden veneiden kanssa, niin sitä puhutaan usein perheenjäsenenä, ja sitten se, että miten syntyy se luottamus siihen veneenomistajan ja vuokraan välille, että uskaltaa sen veneensä päästää sinne, niin me ollaan rakennettu tämmöinen digitaalinen veneily-CV, missä kartoitetaan sen vuokraajan tiedot ja taidot, ja sitten kun lähettää sen varauspyynnön siihen veneeseen, niin se veneenomistaja sitten näkee sen, että minkälaisen hinnan mä oon saamassa siitä vuokrasta, kuka sen haluaisi vuokrata, mille ajankohdalle, ja sitten veneenomistaja saa sitten päättää, että vuokraako vai eikö vuokraa. Eli se yleensä menee sillä tavalla, että ne saa sen viestin sieltä, että hei, sulla on tullut varauspyyntö, niin avaa sen veneily-CV:n, katsoo läpi sen vuokraajan historian skipperissä, koska aina kun sä vuokraat veneen skipperistä, niin se automaattisesti arviointi siitä vuokrasta menee sinne veneily-CV:hen kaikkien näkyville, että sä voit tsekkaa sieltä, että kun tää on 3 kertaa vuokrannut skipperistä veneen ja se on aina saanut 5 tähteä ja hyvät arvostelut siisteyden ja kaiken suhteen, niin silloin on kiva vuokrata sitten.
Ja sitten totta kai niin kun veneenomistaja vuokraa voi jutella puhelimessa vielä ja hakea sitä turvallisuuden tunnetta siitä. Sitten tämmöisiä triviaaleja asioita, mitkä ollaan toki luotu sinne, on niin kun tota pakollinen vahva tunnistautuminen pankkitunnisteilla täällä Suomessa ja pankki-ID Ruotsissa ja niinpä pois, että mennään aina niiden lokaalien tunnistautumistapojen mukaan. Ja kaikki rahat menee Adyenin, joka on tämmöinen globaali maksuvälittäjä, niin heidän tota maksuvälineiden avulla ja siirtyy tuonne meidän Danske Bankin asiakasvaratilille, eli rahoja ei liikuteta mihinkään ennen kuin se vene on ollut onnistuneesti vuokralla ja tulee takaisin, niin sitten vasta tilitetään rahat sitten veneenomistajalle. Sopimus on sähköinen, mikä muodostuu aina siihen venevuokratapahtumaan ja maksut ja reittaukset on aina niin kuin pakollisia tehdä sen alustan kautta. Eli käytännössä jos miettii sitä, että miksi niin kuin vuokraisi veneen skipperin kautta eikä niin kuin suoraan Facebookissa uutele, että mun veneen saisi vuokralle, niin tämä aika pitkätinen lähtökohta tähän palvelumuotoilemiseen oli se, että meillä oli perheessä tuommoinen 30-jalkainen purjevene ja silloin rupesi hirvittämään se, ylipäätään se veneen käyttöaste, koska toinen lapsista oli syntymässä silloin, nykyään niitä on 3, että se on vielä vähempää käyttöä, mutta me kokeiltiin sitä, että vaihtoehtona oli veneen myyminen ja toinen oli se, että vaan pidetäänkö se ja käytetään sitä vaan vähän, mutta sitten kolmantena tuli tämmöinen vuokra-ajatus, että jos kokeiltaisiin vuokrata sitä. Ja sitten testattiin se sieltä, että oikeasti niin kuin vaan laitettiin Facebookiin, että hei, että löytyisikö joku innokas vuokraamaan. Mutta se prosessi siihen sen vuokraan löytämiseksi, se sopimusten handlaaminen ja rahaliikenteen hoitaminen ja sitten jos sitä yhtään enempää haluaa tehdä, niin siinä on tosi iso apu, että on olemassa joku alusta, mitä voi siinä käyttää. Sitten se on kiva, kun se on paikallinen, eli me tehdään tosi lokaalisesti se toiminta, että Suomessa skipperi on niin kuin hyvin suomalainen palvelu, ja sitten Ruotsissa taas skipperi.se on hyvin ruotsalainen palvelu, ja niin päin pois, että ei mennä niin kuin tämmöisellä globaalilla alusta-ajatuksella, vaan pyritään lokalisoimaan aina se palvelu mahdollisimman pitkälti. Sitten mitä tämmöiseen alustatoimintaan liittyy, niin se, että sen saa skaalaamaan, niin siellä pitää automatisoida ja digitalisoida kaikki mahdolliset pullonkaulat, mitä se löytyy. Eli meillä on tämmöinen ohjelmistorobotti, mikä me ollaan kohdattu tuolla meidän tuotekehityksessä, jonka nimi nyt yllättäen on Jacques Cousteau, niin Jacques on meillä niin kuin ehkä ahkerin työntekijä, koska se hoitaa huomattavan paljon meidän prosesseista tuolla automaattisesti, että koko ajan vähenevässä määrin pitää sitten ihmisten katsoa jotain asioita, mutta että me voidaan sitten keskittyä, kaikki meidän tiimi voi keskittyä siihen asiakaspalveluun ja juttelemiseen meidän käyttäjien kanssa. Kaupunkiveneestä vielä niin kuin lyhyesti, että miten se homma toimii, niin tämä on taas sitten puhtaasti vain appi, eli jos on kaupunkipyöriä käyttänyt tai sitten on vaikka noita niin kuin kaikennäköisiä sähköisiä potkulautoja tuolla, mitä voita ja muita onkaan käytössä, niin jos on kokemus semmoisesta, niin tämä on aika samanlainen käyttökokemus, jos tämä on täysin digitalisoitu se liittyminen ja veneiden käyttäminen myöskin. Eli syöttää luottokortit ja itsestänsä tiedot, me tehdään siinä alussa se tsekki, että kuinka paljon kokemusta on, ja sitten jos sulla on paljon kokemusta, niin sut hyväksytään suoraan sinne sisälle. Sitten voit osallistua siihen akatemiaan, mutta se on tosiaan, jos on niin kuin vähemmän kuin 3 vuotta kokemusta, niin se on pakollinen, eli sut approvataan siihen vasta sitten, kun sulla on koulutus käytynä. Sitten voit setupista katsoa, että mistä kaupungissa haluat veneen ja valkkaat sen, ja sitten käyt vesillä, ne on aina puolen päivän tai koko päivän varauksia, mitä sillä tehdään, ja check-in, niin tehdään sähköisesti, eli kun tullaan veneelle, niin laitetaan käynnistään puhelimista tsekkaus siihen veneeseen sisälle, ja sitten saa koodin, millä saa veneen liikkeelle, ja käy vesillä, ja tulee takaisin, ja tekee check-outia, ja menee kotiin, ja tekee uuden varauksen veneeseen. Hop on boardeja, eli hobbeja meillä on niin kuin nyt jo aika monessa paikassa, eli meillä oli kaupunkiveneistä, meillä oli viime kaudella, meillä oli Helsingissä ja Espoossa muutamia pisteissä, missä me pilotoitiin, että meillä oli 15 venettä silloin noita moottoriveneitä käytössä, ja nyt meillä on sitten niitä niin kuin 100 enemmän, eli vähän päälle 110 venettä, mitä meillä on ympäriinsä, ja ollaan myöskin sitten pyritty siihen, että olisi mahdollisimman pitkälti käyttäjän toiveiden mukaisissa paikoissa niitä veneitä, että nyt meillä on kivasti jo Järvi-Suomi avattu, että siellä on Joensuuta, Jyväskylää, Lappeenranta, anteeksi, Joensuu ei ole muuten auki vielä, tuo vanha kartta, mutta Jyväskylä, Lappeenranta, Tampere, Turku, Hanko, Lohja muun muassa uusia pisteitä, ja sitten meillä on tuolla Tukholman alueella 6 paikkaa, eli mistä tahansa näistä saa aina sen veneensä käyttöön. Yhteisöllisyys on niin kuin aika keskeisessä asemassa jakamistalouden palveluissa, koska sitä pitäisi sen yhteisön kanssa niin kuin käyttää ja olla. Sen mä oon ainakin itse todennut tässä
niin kuin jakamistalouden uran aikana, että mitä avoimempia asioiden suhteen ja sen palvelun kehittämisen suhteen on käyttäjiensä kanssa, niin sitä parempaan suuntaan se menee. Meillä on niin kuin kaupunkiveneilöiden ryhmä esimerkiksi tosi aktiivinen, että he koko ajan kertovat kaikista epäkohdista, onneksi pääasiassa iloisista veneilykokemuksista ja osallistuu tosi aktiivisesti tähän kaikkeen tekemiseen, mitä me tehdään. Ja se on niin kuin hyvä, koska sitten kun sen palvelun ympärille saa tämmöisen oikeasti aktiivisen yhteisön, niin silloin se yhteisö alkaa myöskin puhumaan siitä palvelusta ja se alkaa sitten itsestäänkin kasvamaan, kun tietynlainen kriittinen massa tulee täyteen, mikä me nähdään nyt vaikka täällä Suomessa näyttää olevan, että kasvukäyrä menee ihan hyvään suuntaan toiminnassa. Muutamia lukuja. Nämä on toki, jos johonkin niin kuin meidän amerikkalaisiin kilpailuihin ja kaupunkiveneille ei ole vielä tuosta jostain syystä maailmalla niin kuin verrokkeja, että siinä me ollaan tekemässä ihan uutta palvelua, että siinä meillä onkin tämmöinen kirja, että päästään jenkeihin ennen kuin sieltä joku aloittaa, mutta tuossa peer-to-peer-alustassa niin meillä on suurin piirtein 1000 venettä tällä kaudella siellä käytössä, ja soutuveneitä 40 ja tosiaan moottoriveneitä 110, mitkä tuossa meidän Cityboatissa on, ja retkiä tehdään jo aika paljon, että pitkälle yli 10 000 moottorivene-retkeä tulee kauden aikana, ja käyttäjiä alkaa olla ja mukavasti, ja sitten tuolta peer-to-peer-puolelta niin arvioidaan, että vähän päälle 2 miljoonaa euroa, mitä veneomistajat tienaa meidän läpi tänä kesänä. Se taisi olla siinä. Mä olinkin nopea, vai olinkohan? Kiitos paljon, Kristian. Erittäin mielenkiintoista asiaa ja ainakin itselle uusi juttu toi venevuokrauspalvelu. Mielenkiintoista kuunnella. Mä annan seuraavaksi puheenvuoron Kaisalle. Joo, kiitos. Ja mennään yleisön lähettämiin kysymyksiin. Kysymyksiä voi edelleen lähettää näistä veneiden vuokraamisesta. Ensimmäinen kysymys on tällainen, että onko Skipperillä jo Lahdessa käyttäjiä ja käytettäviä veneitä? Olisin kiinnostunut käyttämään Skipperi-sovellusta Lahdessa. Lahti on tosi kysytty alue meillä kaupunkivene puolella erityisesti. Lahdessa on toki, mä en ole ihan varma, kuinka paljon meillä on noita niin kuin vertaisvuokraamoveneitä siellä, mutta muuta noita kaupunkiveneitä sinne paljon kysellään. No, me nyt tehtiin sellainen päätös, koska me nytkin jo 10 kertaa astetaan se palvelu tälle kaudelle, niin meidän piti jossain vetää se raja, ja valitettavasti Lahti jäi, niin kuin se, vaikka se aluksi olikin meillä listalla, niin jäi siitä ulkopuolella, mutta se on ihan selvää, että Lahteen me avataan kyllä kaupunkivenepalvelu, mutta se ei välttämättä tule tälle kaudelle vielä, mutta ensi kaudelle varmasti, koska se kysyntä siellä alueella on niin iso. Joo, hienoa kuulla. Sitten tällainen kysymys olisi, että mitä tämä veneilykoulutus maksaa, tai onko se maksullinen? Se veneilykoulu sisältyy siihen kuukausimaksuun, eli silloin kun on liittynyt siihen, niin kaikki sen koulutuksen materiaalit, kaikki videot, mitä me ollaan tehty, ja luokkahuonekoulutukset ja se veneilykoulu vesillä, niin se kuuluu siihen kuukausimaksuun, eli 149 euroa kuukaudessa sen kauden ajan sitten edullisimmallaan, ja 249 euroa, jos on ne viikonloput mukana. Mä voisin tässä välissä kysyä semmoisen kysymyksen, että mitä se vaatii se koulutus, eli tuutteko te jotenkin paikan päälle, tarviiko livenä tavata vai onko se pelkästään netissä tapahtuvaa koulutusta? Se on isolta osin netissä tapahtuvaa koulutusta, eli meillä on se akatemia sisältää aika ison määrän koulutusvideoita, mitä me ollaan kuvattu koko viime kausi ja viime syksy. Eli siellä käydään läpi niin kuin veneilyn perusteet, eli mitä se veneen käsittely ja mitä rantautumiset erilaisissa tilanteissa on. Ja sitten siellä on navigoinnin osuus, missä käydään niin kuin navigointiasiat läpi. Ja sitten on yksi osuus, on tämmöinen vesillä liikkumisen säännöt ja veneilyturvallisuus, missä sitten käsitellään niin kuin väistämissääntöjä muun muassa ja kaikkea, mitä tuolla vesillä liikkumiseen liittyy. Sitten meillä oli tarkoitus pitää tämmöisiä luokka ympäristössä olevia koulutustilaisuuksia, mitä meillä oli 3 kappaletta suunniteltu. Niitä aina niin kuin niissä kaupunkivenekaupungeissa pidetään jokaisessa kaupungissa, mutta nyt kun tuli koronakevät, niin me siirrettiin ne kaikki verkkoon, ja tällä samaisella Zoomilla on pidetty aika monta koulutustilaisuutta. Ja toisaalta ne on hyviä, kun ne pidetään Zoomissa, ne nauhoitetaan, ja sitten on siellä meidän akatemian sivuilla sitten käytettävissä. Ja sitten kun on nämä niin kuin akatemian videot ja nämä webinaarit käytynä, niin sitten tulee se käytännön veneilykoulu. Eli meillä on jokaisessa kaupungissa, meillä on veneilyopettajat, ja se on niin kuin, siinä mennään ihan näillä kaupunkiveneillä nyt vielä
tänä keväänä meillä tuli vähän isompi aikaikkuna niiden koulutusten pitämiseen, koska niitä pidettiin yksityisopetuksena sen takia, että pyrittiin pitämään sosiaalisia kokoontumisia niin mahdollisimman pieninä ryhmäkoot, niin sitten oli vain opettaja ja oppilas, niin niitä on sitten myöskin aika iso määrä pidetty tässä kevään aikana, mutta on ainakin niin kuin koulutustaso ollut tosi korkea ja se on ollut kiva huomata, että se on aika kiitelty ominaisuus tuossa palvelussa. Ja totta kai se on meille aika iso kustannus, mutta me toisaalta ajatellaan, että sitä kautta me saadaan uusia veneilyitä ja menelijöitä ja se palvelee kokonaisuutta sitten jatkossa. Joo, ja sitten vielä sellainen kysymys on tullut, että onko teillä jo suunnitelmassa, että mihin maihin aiotte seuraavaksi lanseerata Ruotsin ja Uuden-Seelannin jälkeen? Joo, no Norja meillä on varma, että se on aukeamassa seuraavalle kaudelle, ja sitten Hollanti näyttäisi tällä hetkellä vahvalta niin kuin verokieltä muut, että nyt meillä, niin kuin, no, meillä on tässä tällä hetkellä juurikin semmoinen tietynlainen vaihe, että me ollaan näytetty aika hyvin tämä konsepti toteaa, ja meillä yksikkömetriikka on nyt mitattu sillä tavalla, että niin kuin, tai niin kuin liiketoiminnan yksikkömetriikkaa, että tämä näyttää business casesnäkin ja lupaavalta, että nyt on sitten lähinnä se kysymys, että lähdetäänkö isosti volttimaisesti niin sanotusti hakemaan isoa rahoitusta ja lähdetään sitten saman tien jenkkien markkinoille samalla vai kasvetaanko pikkuhiljaa, että tämmöisiä keskusteluja meillä nyt käydään täällä hallituksessa ja omistajien kesken. Kiitos. Sitten täällä on vielä lähetetty Kristianille terveiset, että kivasti näkyvät skipperin veneet Laajasalossa kuulemma. Joo, niitä näkyy tosi paljon. Se, me huomattiin viime kesänä jo, että vaikka meillä oli 15 venettä, niin niiden käyttöasteet on niin korkeat, että niitä näkyy kyllä paljon. Ja nyt kun meillä on niin kuin tuossa pääkaupunkiseudulla niin paljon veneitä, että tuolla kaikki veneilijät, jotka tulee tutut sanomaan, niin ne sanoo, että pääasiassa se vaan tulee skipperiveneitä vastaan, että ei paljon muuta näykään. Vielä tuli yksi kysymys täällä Karitalla mieleen, että onko muita tällaisia tämän tyyppisiä palveluntarjoajia, ketkä tarjoaa tällaista veneilykoulutusta, vai tarjoatteko te pelkästään sitä? Veneilykoulutus on vähän semmoinen, että sitä ei ole kauheasti kehitetty. Että se on hyvin pitkälti Suomessa erityisesti ollut tällainen niin kuin saaristolaivuri- ja rannikkolaivurikurssien muotoista, ja sitten on toki avomerilaivurikurssi, mikä on ollut vielä semmoinen, jos joku on halunnut tosi pitkälle viedä sen. Muuten ne on ollut hyvin tämmöisiä perinteisiä niin kuin kirjakäteen kursseja ja työväenopistossa sitten käytyjä kursseja ja paperilla suoritettuja tutkintoja. Ja se on ollut aika teoreettinen se koulutus hyvin pitkän aikaa. Ja siinä koulutuspuolella on totta kai se, että se on niin kuin liiketoimintana aika vaikea saada toimimaan yksittäisenä. Mutta nyt meillä on niin kuin hyvä mahdollisuus siihen, koska meillä on se kuitenkin se niin kuin liiketoimintaa ja tämän niin kuin, toiminnan kasvattamista tukee hyvin paljon tuo niin kuin kaupunkivenepalvelu itsessään ja totta kai tuo vertaisvuokra on myöskin, niin sitä voidaan siinä sivutuotteena rakentaa koulua, koska meillä on kaikki tarvittava osaaminen talon sisällä siihen, niin meillä on nyt sitten hyvä mahdollisuus tehdä iso työ siinä ja sitten tarjota sitä koulutusta mahdollisesti jatkossa hyvin edullisesti, ellei ilmaisestikin jopa isolle määrälle veneilijöitä, mutta katsotaan, mitä me sen kanssa sitten tehdään. Kiitos, Kristian. Kiitos kaikille meidän esiintyjille. Erityiskiitos tänään. Todella mielenkiintoista asiaa ainakin omasta mielestä ja uusia juttuja saanut kuulla tänään. Tässä näkyy nyt vielä meidän kolmen hankkeen yhteystiedot. Löytyy nettisivua, on Facebookia, Instagramia ja Twitteriä. Eli ihmeessä seurailemaan meidän tilejä ja löytyy yhteystiedot noilta nettisivuilta kaikilta.